eli tosiaan tervetuloa. Mä oon Kaurasen Mariana ja mä oon täällä meillä Sydänliitolla niin terveyden edistämisen ja viestinnän asiantuntijana. Kyllä, ja mä oon Kuusiston Anne. Mä oon meidän lapsiperheasiantuntijana ja sitten teen myöskin näitä mielen hyvinvoinnin asioita. Ja meillä on tänään ohjelmassa tässä sitten tästä unen rakenteesta ja merkityksestä vähän tämmöistä taustaa. Sitten puhutaan siitä, että mikä sitä unta häiritsee ja haittaa. Ja sitten mennään näihin ratkaisuihin, että millaisia vinkkejä meillä olisi teille tarjoilla tähän parempaan nukkumiseen ja uneen siellä teidän perheessä. Ne on ehkä sellaisia, mitä osa olette jo kokeillut ja sitten toivon mukaan saatte myös jotain uusia. Kyllä, ja tosi paljon käydään läpi tämmöisiä keinoja, miten voidaan jo päivän aikana rauhoittua ja tehdään loppuun lisäksi semmoinen rentoutusharjoitus. Meidän ihana Anne sen pitää meille vielä tämänkin harjoituksen. Kyllä. Hyvä. Ja kyllä me varmaan aloitellaan sinne. Ihmisiä tulee koko ajan lisää, mutta sitten hyppäätte mukaan, ketkä vielä siellä liittyy. Kyllä. Ja tässä hei muistutuksena, että meillähän on koko marraskuuni on tämmöinen unikuu, eli toki aloitetaan tässä jo lokakuun puolella tällä webinaarilla, mutta jatketaan sitten viikoittain seuraavan 3 viikon ajan, niin vielä vähän yksityiskohtaisemmin ensi viikolla vauvanunesta. Ja 2 viikon päästä oli sitten vuorossa leikki-ikäisen uni ja sitten siellä myös tämä yhteistyö päiväkodin kanssa. Puhutaan myös päiväunista, mikä voi olla aina sellainen asia, mikä vähän perheitä ja myös siellä varhaiskasvatustakin sitten askarruttaa. Kyllä. Ja siinä tulee myös näitä rauhoittumistaitoja, miten niitä voisi lasten kanssa harjoitella. Että jos teillä on semmoisia leikki-ikäisiä, niin siellä tulee sitten siihen vinkkejä. Kyllä, ja sitten ihan mun suosikki tuolla viimeisenä kouluikäiset ruudut ja uni. Eli sitä ruutusopua haetaan ja silläkin tuetaan sit sitä parempaa unta siellä koko perheessä. Ja vaikka tämä nyt on kouluikäiset ruudut ja uni, niin mitä olet mieltä Anne, että eikö sitä tämmöisille 5-6-vuotiaiden perheille? Kyllä, sopii ihan vallan mainiosti, koska siellä ne ruudut alkaa jo lasten elämässä yhä enemmän olemaan. Ja tämä on varmaan semmoinen aika vaikea teema, mikä meitä kaikkia lapsiperheiden vanhempia kyllä tässä mietityttää enemmän ja vähemmän välillä. Että miten näiden ruutujen kanssa siellä arjessa toimitaan. Meitä aikuisia myös. Kyllä, oma käyttö myöskin. Just näin. Ja näistä ruuduistahan me ei tulla pääsee eroon, että päinvastoin meidän täytyy vaan opetella näiden kanssa toimia. Niin tosi ajankohtainen ja tärkeä sitten tämäkin. Kyllä. No hyvä. No katsotaan sitten vähän tätä meidän neuvokasperheasiaa. Eli tosiaan neuvokasperhehän on Sydänliiton tämmöistä jatkuvaa toimintaa ja meillä on siellä ajatuksena, että terveyteen liittyviä taitoja opitaan kaikenikäisinä. Ja tänään me ollaan sitten tässä uni- ja lepoteemassa, mutta niin kuin näette tästä kuvasta, niin löytyy aika paljon sitten meidän verkkosivuilta tietoa myös liittyen syömiseen, liikkumiseen, ihan perhearkeen, esimerkiksi siihen ruutuaikaan. Kyllä. Ja sitten tämmöiseen kehonkuvan tukemiseen siellä lapsiperheessä. Kyllä, nimenomaan. Ja se on pakko sanoa, että aina välillä mietitään, että miksi Sydänliitto, niin me ollaan tosiaan, niin kuin Sydänliitto on paitsi potilasjärjestö, niin myös iso tämmöinen kansanterveysjärjestö. Ja Sydänliitolla on jo pitkään ollut niin kuin tavoitteena tukea kaikkien suomalaisten perheiden terveyttä ja hyvinvointia. Niin sen takia me ollaan täällä osa Sydänliiton toimintaa ja tehdään tosiaan kaikille suomalaisille perheille näistä materiaaleja ja semmoisia aika matalan kynnyksen vinkkejä. Kyllä, että just semmoisena ajatuksena, että sieltä vähän kaikille löytyisi jotakin, mitä voisi ottaa sinne omaan perheeseen käyttöön. Kyllä. Ja nehän löytyy sieltä neuvokasperhe.fi-sivustolta, jos ei se teille vielä tuttu ollut, niin sinne ilman muuta kyllä suosittelen kaikkia lähteä vähän tutustumaan. Jos ei nyt vielä tämän webinaarin aikana, niin sitten tämän jälkeen käykää kurkkaamassa. Hyvä. No, mutta sitten lähdetään tähän meidän tämän päivän aiheeseen, eli nimenomaan siihen uneen. Ja silloin kun me puhutaan unen haasteista, niin täytyy myös vähän lähteä tänne niin kuin pohjille, vähän rakentaa, että mitä se oikeastaan on, minkälainen on se unen rakenne meillä kaikilla, sekä lapsilla että aikuisilla. Ja sitten oikeastaan mikä on sen merkitys, kun puhutaan unesta ja sitten meidän terveydestä, meidän hyvinvoinnista. Ja
ihan pikkusen pohjustetaan sitä asiaa täältä. Eli ihan pohjimmiltaan niin unihan on yksi tämmöinen terveysteko, että joku lääkäri sanoi luennollaan, että uni on semmoinen niin kuin helpoin terveysteko. Ei se nyt aina välttämättä ole se ihan helpoin, mitä me silloin kun on univaikeuksia ja haastetta siinä unessa, niin ei se silloin helppoa ole, mutta oikeastaan sillä tavalla, että jos meidän pitäisi ajatella, että siihen terveyteen liittyy vaikka se liikkuminen tai se syöminen ja sitten yhtenä on tämä uni, niin voisi ajatella, että se, että nukutaan tunti pidempään, niin se olisi kuitenkin meille helpompaa kuin se, että lisätään vaikka sitä liikuntaa tai muuta vastaavaa. Juuri näin. Tämä helposti unohtuu. Niin. Tämä on niin kuin ihan yhtä tärkeä kuin se syöminen ja liikkuminen. Kyllä. Ja just, että se on myös semmoisia valintoja, eli just niinä aamuina, kun ajattelee, että voisinko nukkua tunnin pidempään vai ottaisinko siinä omaa aikaa tai lähtisinkö vaikka lenkille, niin usein olisi kaikkein tärkeintä valita se uni. Kyllä. Ja tässä vähän näkyykin tässä kuvassa, että mitä kaikkea, minkä takia se uni nyt on niin tärkeää, eli mitä kaikkea siellä tapahtuu siellä meidän kehossa ja meidän aivoissa, kun me nukutaan. Eli ennen kaikkea se uni on sitä aivojen huoltoa, eli aivot puhdistuu, siellä ihan konkreettisesti lähtee sakkaa aivoista pois ja myöskin siellä aivot remontoi ja järjestäytyy, eli kaikkea tietoa, kaikkea mitä me ollaan opittu päivän aikana, niin ne liittyy siihen aiemmin opittuun tietoon. Ja myöskin tämmöisiä isoja merkityksiä, että me sairastutaan ei niin herkästi, eli se lisää meidän vastustuskykyä, se auttaa painohallinnassa, me palaudutaan fyysisesti jostakin liikuntasuorituksestakin paremmin, kun me nukutaan. Ja myöskin ihan tämmöinen muunlainen palautuminen, että tämmöinen stressin ehkäisy, me henkisesti palaudutaan siitä päivästä. Ja se myöskin tämmöinen tunteiden käsittely, se me varmasti kaikki ymmärretään, että se on meillä aika paljon helpompaa, kun me ollaan hyvin nukuttu. Eli silloin ei myöskään ne tunteet ei tule niin kovasti meidän päälle. Impulssien hallitseminen on paljon helpompaa, jos ei ole väsynyt. Just näin. Ja just näitä ongelmien ratkaisukykyä. Kyllä, muistissa voi näkyä hyvinkin se, että miten on nukkunut. Ja kaikki semmoinen kognitiivinen tekeminen on helpompaa, kun on nukkunut. Ja sitten näillä kaikilla on tietysti yhteys toisiinsa, että se on niinku semmoinen kehä, mikä sitten tukee toistansa. Kyllä. Joo, ja just puhuttiin Annen kanssa, kun ollaan molemmat kouluikäisten lasten äitejä, että joskus nimenomaan niille lapsille, jotka vaikka lukee illalla kauhean myöhään kokeisiin ja on kauheita paineita siitä kokeesta suoriutumisesta, niin voisi sanoa kyllä, että tärkeämpää olisi nyt, että me tässä nukkuu, kuin se, että vielä siinä kohtaa koitetaan tankata, ainakin jos se menee sen unen kustannuksella. Kyllä, juuri näin. Se nukkuminen on niin kuin arvokkaampaa kyllä. Ja se, että jaksaa vastata sitten kokeessa niin kuin kunnon lauseilla ja se ajatus pysyy kasassa, niin se on usein paljon parempi. Juuri näin. No sitten vähän tosiaan sitä unen rakennetta, eli tässä vähän näytetään näissä kuvioissa, että minkälaisista univaiheiden vaihteluista niin se uni koostuu. Eli puhutaan unisyklistä, joka koostuu oikeastaan 4 vaiheesta. Eli unessa on tämmöistä non-REM-unta ja on tämmöistä REM-unta. Ja se non-REM-uni, niin siinä se vaihe 1, niin se on semmoista torpeunta, mikä on sitä, kun ehkä me joskus kaikki ollaan nukahdettu vähän sohvalla sillain pikkusen pää lähtenyt nuokahtaa, niin se on semmoista torkeunta, eli ollaan ihan vähän on se yhteysympäristö on heikentynyt, mutta vielä ollaan melkein hereillä. Ja sen jälkeen päästään tähän kevyeen uneen, eli non-REM-vaihe 2, ja vasta sen jälkeen niin meillä alkaa olemaan tätä palauttavaa syvää unta. Seuraavana vaiheena onkin taas uudestaan tämä tämmöinen non-REM-vaihe 2, eli se kevyt uni, jonka jälkeen me voidaan sitten päästä myös ihan tähän REM-uneenkin, eli se on se kohta yöstä ja unesta, missä me nähdään paljon unia.
Ja tätä REM-unta alkaa ihan selkeästi enemmän ole aina siellä aamuyöllä, eli usein siinä alkuunesta me ei oikeastaan saadakaan vielä tätä REM-unta, vaan siinä alkuun niin meillä on tätä toisenlaista syvää unta, mikä ehkä palauttaa sitten vähän enemmän meidän kehoa ja fysiikkaa, ja sitten tämä REM niin sitten palauttaa meidän mieltäkin. Ja tässä on niin tärkeää nyt, kun me nähdään, että jokaisen meidän aikuisen unisykli, niin se kestää noin 90 minuuttia. Eli se, että me päästään tästä kevyestä unesta siihen syvään uneen ja sitten taas takaisin siihen kevyeen uneen, niin se on noin 90 minuuttia. Mutta sitten taas, kun me puhutaan lapsista, niin semmoisilla 1-vuotiailla, niin se on noin 45 minuuttia. Puolivuotiailla sanotaan, että se on puolisen tuntia. Ja jossain 4-5 vuoden iässä niin se alkaa olla tätä niin kuin aikuisten rakennetta. Mutta niin kuin se, että jos me puhutaan pienemmistä lapsista, niin meidän unisyklin kesto on ihan erilainen. Ja siinä voikin näkyä, että jos me illalla vaikka mennäänkin vähän samaan aikaan nukkumaan ja se lapsi sitten herää tämmöisen kevyen unen vaiheessa sitten vähän herkemmin, niin me voidaan olla itse silloin tosi syvässä unessa. Eli se haastaa, kun meillä on erilaiset syklit. Kyllä. Ja se tuntuu aika paljon raskaammalta. Eli me kaikki tiedetään, kun meidät on herätetty sieltä syvästä unesta, niin me ollaan aika pihalla. Ei me oikein ymmärretä, että mitä tässä nyt just on tapahtunut. Niin silloin tosiaan se herääminen siitä on vaikeampaa ja se on silloin meille vähän henkisesti aina raskaampaa. Kyllä. Tämäkin on sellainen hyvä taustatieto vähän pitää mielessä, jos se joskus niin kuin ihmetyttää, että miksi se lapsi heräilee niin eri tavalla. Kyllä. Hyvä. No mikä sitten sitä unta häiritsee niin kuin tässä ruuhkavuosivaiheessa, niin ollaan vähän koottu tähän tätä tämmöistä niin kuin ajatusta, että mitkä on ne yleisimmät, mitä varmaan tunnistatte teistäkin suuri osa. Eli helposti on sitä univelkaa, jos on ollut niin kuin pidemmän aikaa jo semmoisia heräileviä lapsia tai sitten se oma uni katkeilee, niin sitä univelkaahan saattaa kertyä oikeastaan jo tosi pitkänkin ajan aikana. Ja sitten toisaalta nämä lapsiperheiden sairastelut on hirveän yleistä, sitä tapahtuu ja juuri kun tuntuu, että ollaan selvitty yhdestä taudista, niin sitten saattaa jo seuraava taas iskeä. Eli ne helposti kanssa ketjuttuu ja ruuhkauttaa ja sitten tuo siihen uneen pitkäänkin semmoista haastetta. Kyllä, ja se haastaa myös silloin, kun ollaan jo ehkä tehty aika paljon asioita sen unen eteen ja siellä on unikoulut käytynä ja kaikki asiat on loppuun asti mietitty ja sitten tulee taas sieltä usein varhaiskasvatuksesta tai muuta, niin sitten se lapsi taas sairastuu, mikä oikeastaan kuuluu siihen lapsuuteen. Siinä kohtaa kerätään sitä vastustuskykyä ja sitten taas joudutaan aloittaa alusta niitä ihan samoja unikouluja ja unirutiineja alusta ynnä muuta. Koska kyllä sitä sairasta lasta kuitenkin vähän eri tavalla myös hoidetaan kuin mitä sitten muuta. On. Ja tunteita me tunnistetaan, kaikki vanhemmat hirveästi liittyy tunteita tähän lapsiperhearkeen ja tunteiden vuoristorataan, niin ne helposti kanssa häiritsee sitä unta. Ja vanhempanakin joskus tuntuu, jos on ollut tosi rankka päivä lasten kanssa, niin sitten niistä on vaikea illalla päästä eroon niistä ajatuksista, mitä siihen liittyy. Kyllä. Ja sitten nämä tämmöiset ulkoiset paineet, eli me tiedetään tämä sosiaalinen media, mikä tuo meille koko ajan vähän näkyville, miten muut tätä elämää elää tai ainakin miltä se näyttää siellä mediassa. Ja meillä on paljon suosituksia, meillä on paljon ohjeita, me saadaan niitä ystäviltä ja sukulaisilta ja neuvolasta. Ja sitten me koitetaan vähän niiden kaikkien suositusten ja kaikkien ohjeiden ja kaikkien muiden paineiden keskellä niin sitten löytää sitä oikeaa tapaa toimia. Kyllä. Ja ainakin itse muistan sitä, että tuntui helposti silloin, kun lapset oli pieniä. Mulla on ollut aika herkät lapset, jotka nukkuu huonosti, niin sitä, että tuntuu, että kaikilla muilla lapset nukkuu paremmin, että sitten sitä sellaista vertailuakin tulee väkisinkin. Ja tosiaan niitä hyvää tarkoittavia neuvoja, mutta kun ne ei usein sitten, ne toimii jollakin toisenlaiset ohjeet ja toisella sitten taas ihan toisenlaiset keinot. Et siinäkin tarvitaan semmoista omaa maalaisjärkeä. Just näin.
Ja sitten taas toisaalta niin meillä on kauheasti asioita meidän päivässä ja meidän elämässä, mitä me haluttaisiin tehdä, mitä meidän myös pitäisi ehtiä tekemään. Meillä on silti vaan se 24 tuntia myös ruuhkavuosina, että sitä ei valitettavasti me ei saada yhtään tuntia lisää eikä yhtään kättä lisää. Että sitten helposti huomataan, että aletaan vähän multitaskaa ja tekee vähän kaikkia asioita päällekkäin, mikä sitten myös kuormittaa aika paljon meidän aivoja. Kyllä, ja tulee sitä ylivirittyneisyyttä juuri siitä. Ja sitten tämä tasapaino ollut, jos on työelämässä, niin sitten juuri tuntee ne vaatimukset siellä työelämässä ja sitten perhe-elämässä. Että usein sanotaankin, että on aina huono omatunto, on kummassa tahansa, niin aina tuntuu, että se toinen jää liian. Että sekin on hyvä tunnistaa, että semmoisia syyllisyyden tunteita tosi paljon liittyy siihen ruuhkavuosivaiheisiin ja sitten koittaa kuitenkin ymmärtää, että se on nyt tämä hetki tällaista ja se riittävän hyvä on hyvä tavoite. Kyllä. Ja sitten vielä tämä oman ajan kaipuu, että tässä ruuhkavuosinakin niin kuitenkin toivotaan, että olisi sitä omaa aikaa ja aika helposti mun kokemuksella niin vanhemmat tekee sitä sitten vähän nukkumisen kustannuksella, eli kun saadaan ne lapset nukkumaan, niin sitten ollaan päätetty, että nyt mulla on sitä omaa aikaa, tai sitten just se toinen esimerkki, että aamulla laitetaan vähän kelloakin jo soimaan, että varmasti ehditään niitä tiettyjä asioita tekemään. Se on, ja täällä on tämmöinen pieni merkki tuolla kulmassa, se on vähän kuvastaa tämmöistä lennonjohtoa, mitä usein se, niin kuin se vanhemman päässä voisi niin kuin hyvin kuvitella olevan, että siellä on monta lankaa käsissä ja monenlaisia prosesseja menossa, joita hän miettii tulevaa ja mitä pitää tässä hetkessä muistaa ja huomata. Ja se, että se lennonjohto niin kuin välillä on todella ruuhkautunut, että siellä on niin monenlaista käynnissä. Ja sä ihanasti sanoit sitä, että se on ehkä sitten välillä sitä viisausta myöskin, että tunnistaa sen, että nyt on liikaa kaikkea, tai että tämä lentokenttä on jo täynnä näitä koneita ja näin, että nyt ei voida ottaa enempää. Eli huomata vähän sitä, että se kapasiteetti on kuitenkin rajallinen ja miettiä, että mitkä ne on niin kuin ne tärkeimmät asiat, mihin tässä hetkessä haluaa keskittyä. Kyllä. Tämä on loppujen lopuksi aika lyhyt aika. Kyllä. Tässä koko ihmisen elämän kaaressa. On. Se tuntuu pitkältä siinä hetkessä, Kyllä. mutta sitten se kuitenkin menee aika nopeasti. Just näin. Me ollaan aika syvissä vesissä. Joo. Täällä mennään nyt, kohti ratkaisuja. Kyllä, me päästään niihinkin, ei hätää, mutta tässä vielä vähän näkyville, toivottavasti näkyy teillekin, mutta mä koitetaan tätä vähän teille puhua auki, mutta vähän siitä, että mitä meidän elimistössä tapahtuu, kun meillä on tämmöistä stressiä, tai ne ei ole aina semmoista asiaa, että me puhutaan oikeastaan stressinä, vaan ne voi olla tämmöisiä kaikkia erilaisia virikkeitä ja ihania, innostavia asioita, mitä me halutaan tehdä. Aivothan on meillä edelleenkin ihan samanlaiset kuin mitä ne on ollut silloin luolamiesaikoina. Eli vaikka me eletään hyvin erilaisissa ympäristöissä nykyään, niin meillä on ihan ne samat vanhat aivot. Hyvin kauniset aivot. Just näin. Eli ne toimii edelleenkin ihan samalla tavalla. Eli ne aivot reagoi, ne miettii, että onko tässä jotain uhkaa. Ja siinä kohtaa niin meidän sympaattinen hermosto lähtee kiihtymään, meidän verenpaine nousee, meidän syke nousee. Meillä alkaa lisämunuainen niin erittäin stressihormonia, kortisolia. Ja ne on semmoisia hyviä asioita, koska silloin kun näitä asioita tapahtuu, eikä kun vähän tulee sitä stressituntemusta, niin meillähän sieltä semmoinen vireystila nousee. Me keskitytään pikkusen paremmin, me ollaan valmiina katsoa niitä uhkia. Ja me muisti tehostuu, meidän motivaatio lisääntyy. Eli siinä on ihan tämmöistä niin kuin hyvääkin asiaa. Ja se on hyvä silloin, kun meille tulee sitten myös niitä rauhoittavia asioita. Eli että meidän kehosta pääsee se stressihormoni pois, meidän verenpaine pääsee laskemaan, meidän syke hidastuu ja meidän lihaksisto rentoutuu. Eli kun meillä tulee tätä tämmöistä vaihtelua siinä, niin silloin tämän kaiken jälkeen niin meille tulee tämmöinen hyvä toimintakyky. Mutta jos käy niin, että se jääkin vähän päälle. Kyllä.
niin sitten se kuormittaa ja se yliviraustila vaan jatkuu ja jatkuu. Ja sitten seuraa usein nämä nukkumisenkin haasteet, koska se keho ei enää niin kuin osaa sitten laskea sitä vireyttä ja palautua. Kyllä, ja tämä on oikeasti niin kuin tärkeä asia ymmärtää, että myös ne sellaiset hyvät asiat nostaa. Se on ihan totta. Mulla tulee mieleen jouluvalmistelut, koska mä innostun joulusta ja mä tykkään suunnitella ja laittaa hirveästi ja näin. Ja saattaa olla, että niitä miettii yllättävän paljonkin päässään, mutta se, että nyt on oppinut sen huomaamaan, että se innostava ajattelukin, niin sitäkin täytyy välillä sitten kuitenkin laskea, että se koko kehon vireystila vähän pääsee alaspäin. Just näin. Ja itse käytin joskus, sain työpaikasta lainaksi semmoisen Oura-sormuksen ja sen avulla niin kuin näin kanssa, että vaikka mun työ on niin kuin tosi innostavaa, niin se on itse asiassa mun keholle stressaavaa. Eli se, että kun mä oon koko päivän kauhean innostunut, niin kuin ollaan nytkin innostuneita, niin sit mun tarvii siinä kotiin mennessä niin saada hetkeksi aikaa sitä mun kehoa vähän rauhoittua. Ja siihen ei autakaan, että vaikka mä tykkään käydä jossakin jumpassa, niin se jumppa ei ole se hyvä juttu silloin. Eli täytyy tunnistaa, mitä se keho tarvii. Ja se tarvii välillä niitä semmoisia vähän, voiko se olla tylsempiä, rauhallisempia ainakin, niin semmoisia, mikä mua niin innostaa ja mikä vähän mua rauhoittaa. Että se on hyvä tunnistaa omassa kehossaan näitä merkkejä. Silloin tarvii sitten vähän mieluummin rauhoittua, kun sitten jatkaa sitä. Juuri näin. Se voi olla kutomista, se voi olla koiran kanssa kävelyä, ihan vaan olemista, autossa musiikin kuuntelua, mitä se kenellekin on. Mutta tavallaan semmoisia, missä tuntee, että nyt mä vähän rauhoitun ja hengitän rauhalliseen. No sitten vielä vähän tästä jaksamisesta ja näistä erilaisista rooleista, mitä me kohdataan. Ja tämä on varmaan kanssa teille aika semmoista tuttua, että meillä on niinku erilaisia odotuksia näissä erilaisissa rooleissa. Ja sitten se kohtuullinen kuormitus perustuisi siihen, että sitten että se pysyy kohtuudessa ja sitten, että siellä on tosiaan sitä huokosuutta ja semmoista palautumisen hetkiä. Ja sitten, että niitä palautumishetkiä olisi myös siellä päivän aikana. Että se ei niinku riitä, että sitten vasta siellä ihan illassa yrittää, niinku, että no nyt mä makaan tuossa soffalla. Toki sekin voi olla hyvä, mutta se, että me ollaan tehty niitä myös päivällä, niin olisi tosi tärkeää. Ja toikin on hyvä huomio kyllä, että nykyään tuo työelämä on aika kuormittavaa meillä aika monella. Että se vähän niin kuin sekoittuu sen perhe-elämän kanssa monella, ei kaikilla. Mutta nimenomaan, että voidaan olla vähän sähköpostilla tai vähän lukevia kännykän juttuja siellä kotonakin. Ja taas ehkä toistepäin, että se kotiasiatkin voi sitten päästä sinne työmaalle. Että se ei ole enää niin semmoinen selkeä raja niiden työn ja kodin välillä. Ja taas sitten vuorotyö, eli mikä on ihan oma juttunsa, että kuinka kuluttavaa se sitten on, kun koko perhe joutuu miettimään arkeensa ihan eri tavalla, kun siellä vanhempi on vuorotöissä. Kyllä. Ja tässä nuolissa on nämä asiat, mitkä tavallaan sitten sitä terveyttä ja hyvinvointia vahvistaa niin kuin kaikissa asioissa. Että näihin, jos jaksaa panostaa vähänkin, niin se on aina niin kuin askel hyvää uneen ja siihen palautumiseen. Ja sitten toisaalta nuo heikentävät tekijät myös hyvä tunnistaa, että niitä on välillä vaikea välttää, sairastumisia ja muuta, mutta sitten että siinä kohti, kun jaksaa ja pystyy tehdä valintoja sitten näistä niin kuin vähän sinne ylöspäin, niin se on aina hirvittävän hyvä. Kyllä. Toki ymmärretään, että aina meillä ei näihin myöskään pystytä tätä valitsemaan. Kyllä. Lasten sairastelut tai joku pitkäaikaiset haasteet. Talous on monella tosi tiukkaa nykyään. Että nämä on isoja kuormittavia tekijöitä. Kyllä. Että tämän avulla myöskin voi ehkä ajatella niin, että antaa vähän sellaista niin kuin armollisuutta itselleen. Että tämä on nyt se meidän juttu tällä hetkellä. Ja tällä voidaan niin kuin näyttää ikään kuin toteen, että nämä oikeasti heikentää sitä meidän jaksamista arjessa. Kyllä. Ja haastaa meitä kaikkia. Kyllä. Niin kuin huomataankin, että nämä unenkin ongelmat lisääntyy. No sitten yksi tämmöinen keskeinen taito, mikä otetaan tähän nyt, kun on puhuttu vähän näistä stressistä ja näistä, niin se on tämä hengittäminen. Eli tämmöinen
mistä varmasti kaikki kyllä on kuullutkin, mutta haluaisin, että tämä jää teille mieleen. Eli tämä on yksi ihan paras tapa laskea omaa stressikokemusta ja lisätä sitä palautumista ja rentoutumista. Ja tehdäänpä tässä tämmöinen muutama sisäänhengitys, tietoinen sisäänhengitys, eli niin, että hengitä nenän kautta, jos se on mahdollista, niin syvään sisään, niin että tunnet ihan koko vatsan täyttyvät, niin paljon ilmaa kuin mahtuu sinne sun vatsaan. Ja sitten hidas, pitkä ulospuhallus, joko nenän kautta tai suun kautta. Tehdään 3 hengitystä ja sitä voi vielä auttaa näin, että ja vielä yksi kerta. Ja tämä on hengityskukkanen tai tähti voi myöskin. Ja tämä on sellainen asia, minkä voi ottaa myös lasten kanssa, että kun huomaa, että nyt on vähän vilkasta menoa tai virittynyttä porukkaa tässä ruokapöydässä, niin voi myös lapsia opettaa, että hei, nyt meidän tarvii yhdessä hengittää. Lapset tarvii usein jonkun tämmöisen konkreettisen siihen mukaan. Ja tämä on aika hyvä, tämä voi myös näyttää, että vaikka ei nyt just kuulekaan, niin lapsi on siinä vähän kauempanakin, niin tämä on ihan se hyvä merkki, että nyt hengitetään. Kyllä, just niin. Joo, ja tämä on niin kuin, voit laittaa sen seuraavan dian, niin tutkitustikin, tästä on aika paljon tutkimusnäyttöä, että jo tämmöinen 3 tietoista rauhallista hengitystä niin vaikuttaa positiivisesti meidän verenpaineeseen, eli laskee sitä, sydämen lyöntitiheyteen ja vähentää meidän stressihormonien määrää verenkierrossa. Eli tämmöinen näyttö on jo tosi vahvaa, eli tämä on niin kuin aika iso juttu, mitä me voidaan tällä, että me muistettaisiin hengittää rauhallisesti ja tietoisesti muutama kerta. Ja tämä vaatii sen verran, että tätä muutaman viikon aktiivisesti jaksaa harjoitella ja toistaa, niin sen jälkeen se alkaa tulla helpommin mieleen, eli stressaavilla hetkillä tai sellaisissa, kun huomaa, että apua nyt menee kyllä ihan liian lujaa jo, tai on koko ajan sellainen kiireen tuntu, niin siinäkin kun muistaa hengittää, mä itse esimerkiksi teen usein autossa tätä koko ajan, punaisissa liikennevaloissa mä hengittelen, niin se alkaa tulla nopeammin mieleen ja se silloin itsekin rupeaa huomaamaan, että koska mun pitäisi rauhoittaa itseään. Joo, ja itse käytän myös tätä, kun olen aika kilpailuhenkinen ja tykkään muun muassa pelata erilaisia tämmöisiä pelejä, niin sitten kun mä huomaan, että pelaan padelia, kilpailen ja sehän jo vaikuttaa mun suorituksia, kun mä jännittää niin paljon tämä, niin ihan nimenomaan muutama hengitys, niin ihan erilainen olo on. Eli tässä on just ne asiat, mitä oli se vähän se tylsän näköinen dia, missä oli niitä stressiin liittyviä asioita, niin nämä oli just niitä asioita, millä saadaan sitä stressihormonia alemmas ja verenpainetta ja sykettä alaspäin. Eli ihan keskelle päivääkin. Kyllä. Ja vielä vanhemmuudessa ehkä se, että silloin kun me haluttaisiin sitä lapsi toimia rauhallisesti tai me saataisiin sitä tilannetta rauhoitettua, niin se on oikeastaan se ainoa keino, että rauhoittaa ensin itseänsä, koska ne peilisolut toimii ja lapselle tarttuu se aikuisen toiminta. Niin se, että muistaisikin itse hengittää ja sitten, että voisiko siitä tulla teidän yhteinen kiva juttu, että hengitetään. Nyt äitikin tarvii muutaman hengityksen. Ja siinä päiväkodin portilla, että ennen kuin hakee sitä lasta hoidosta tai irtyksestä tai mistä vaan, niin ottaa ne muutaman syvän hengityksen ja sitten menee jo ihan eri fiiliksellä hakee sitä lasta sieltä hoidosta. Joo, just näin. Hyvä. No katsotaan sitten vähän muitakin keinoja, että miten me saadaan meidän unta paremmaksi. Ja tämä on tämmöinen ihan lemppari slogan itsellä tämmöinen, että uni rakennetaan päivällä. Ja se tarkoittaa sitä, että me ei voida oikeastaan meidän päivää rakentaa ihan miten vaan ja sitten alkaa tekemään niitä huoltotoimenpiteitä siihen iltaan. Vaan oikeastaan se unen rakennus lähtee jo siitä aamusta. Eli otanpa tuosta heti jo seuraavan dian, koska siinähän ne
ne lähteekin. Eli se, että tämä hyvä uni ja se nukahtaminen niin lähtee tämmöisestä myös vireystilan säätelystä. Ja me tiedetään, että liikkuminen on semmoinen asia, mikä auttaa meitä tosi paljon sekä nukahtamisessa, että se lisää myös sen syvän unen määrää. Eli sitä palauttavaa syvää unta, mitä siellä tulee, kun ollaan vähän aikaa nukuttu, niin sitä tulee enemmän, kun me liikutaan päivän aikana. Ja myöskin se, että se liikunta auttaa siihen unen laatuun ja myöskin lisää sitä vireyttä siinä päivän aikana. Eli se liikkumisen ajoituskin on tärkeää. Että mieluummin sillä tavalla, jos se on mahdollista, niin mieluummin sillä tavalla, että siinä kohtaa, kun työt on ohi ja kotiin saavutaan, niin usein meillä on vähän semmoinen aika väsynyt olo. Ja siinä kohtaa me sitten helposti niin kuin antaudutaan sille väsymykselle ja ehkä siirretään sitä liikuntaa sinne jonnekin vähän myöhäisemmäksi. Ja se voi olla semmoinen karhunpalvelus itselle, koska meillä sitten tapahtuu niin, että meillä lähteekin se vireystila ihan uudestaan nousuun sinne iltaan, jolloin meillä on tosi vaikea rauhoittua. Eli jos se on mahdollista, niin paras olisi liikkua aika nopeastikin sen työpäivän jälkeen. Just näin. Kaikille se ei ole mahdollista eikä sovi, mutta tavallaan se myös, kun vaan jaksaa lähteä, niin saattaa nostaa kivasti sitä vireystilaa. Sitten vaan jaksaakin, kun pääsee liikkeelle ja sitten se lähtee niin kuin laskemaan ja saakin laskea sinne iltaa kohti. Ja kun me puhutaan liikkumisesta, niin ei me aina puhuta liikunnasta, että se voi olla se 15 minuuttia kävellen. Kävelyä, ulkoilua, mitä tahansa. Niin. Että ihan semmoisia niin kuin lyhyitä hetkiä, niin sitten me saadaan se optimaalisemmaksi se vireystila. Ja sitten taas meidän pitää vähän miettiä sitä ruutujen rajaamista, eli aika paljon on puhuttu aina sitä sinivalosta iltaisin, miten se heikentää meidän nukahtamista, mutta oikeastaan se sinivalolla ei ole niin iso merkitys tutkimusten mukaan kuin sillä, kuinka paljon ne kännykät ja kaikki muut ruudut meitä aktivoi. Eli koska sieltä aika harvoin tulee mitään tylsää sisältöä, että kyllä se on tehty meille niin koukuttavaksi se kännykän ja ruutujen sisältö, että koko ajan se aktivoi ja pitää meidät sitten vireenä ja sitten se kyllä heikentää. On, ja se on meille aikuisillekin. Se on tosiaan yllättävän, tai voi sanoa, että ihan kaikille varmasti jonkinlainen haaste. Ihan varmasti. Tärkeää siinä nukkumisessa niin on nämä rytmit, rutiinit ja toki tuo läheisyyskin. Eli rytmeistä kun puhutaan, niin se semmoinen mahdollisimman säännöllinen koko päivärytmi, että ei vaan se, mihin aikaan mennään nukkuun ja mihin aikaan herätään, mutta se ihan koko päivä, se auttaa meidän unta. Ja sekin taas tietysti meillä on erilaisia elämäntilanteita ja myöskin erilaisia omia tapoja ja toiset meistä ei ole niin herkkiä myöskään tälle rytmin muutokselle. Mutta kaikkein paras meille olisi, jos me pystyttäisiin menemään nukkumaan illalla samaan aikaan, oli se sitten arki tai viikonloppu. Eli myöskin sitten heräämään aina samaan aikaan. Että se semmoinen, että me viikonloppuna yritetään saada sitä univelkaa aina kiinni, niin se ei ole semmoinen kauhean kestävä tapa ajatella, koska jos me nukutaan vaikkapa sunnuntaina sitten vähän myöhempään ja nukutaan useampia tunteja, niin se aika automaattisesti meille tarkoittaa sitä, että me saada sunnuntai-iltana helposti unta, mikä taas kostautuu meille maanantai-aamuna sitten sellaisena, että me ollaan tosi paljon väsyneempiä. Eli se semmoinen koko arkiviikon univelka, niin ei me saada sitä kuitenkaan kiinni viikonloppuna, niin se on, sen takia se suositus on näin. Kyllä, mutta tämäkin on hirveän yksilöllistä ja inhimillistä, että jos se on se viikonloppu ainoa, jolloin esimerkiksi mies pystyy aamulla olemaan lasten kanssa ja äidin on mahdollisuus nukkua tai mitenpä ikinä onkaan, niin silloinhan totta kai se on taas ymmärrettä, että sitten sitä unta tarvitsee saada jossain kohti. Että nämä on niin kuin näitä, mutta tästä voi saada jonkun ajatuksen niin kuin kuitenkin,
Ja nyt juuri kelloja taas siirrettiin ja ihmiset kipuilee, että miten paljon se vaikuttaa, niin sitten toisaalta me saatetaan itse tehdä sitä kellojen siirtämistä tavallaan joka viikonloppu, että valvotaankin ja sitten taas sekoitetaan vähän sitä omaa rytmiämme. Mutta tosiaan niin kuin, sillä tavalla omaan elämään sopien pitää miettiä, että mikä voisi olla se ratkaisu ja kokeilla. Että toi on ehkä kaikkein haitallisinta niille, joilla on univaikeuksia tai on sitä unihäiriöitä ihan, eli ne ihmiset, jotka pääsääntöisesti nukkuu aika hyvin, niin heille tokikaan ei ole niin merkityksellistä sillä. Ja tämäkin on toinen vaikea. Onko sä kova torkuttaa aamuisin? En. No niin, mä oon ihan tosi kova torkuttaa aamuisin ja mä tiedän, että sitä ei kannattaisi tehdä, mutta mä teen sitä huolimatta sitä. Mutta se ei myöskään lisää yhtään sitä palauttavaa unta. Eli kaikki me tiedetään, että se torkutus on, että 7 minuutin välein se kello soi. Niin en ehdi yhtään hyvää unta saamaan. Pieni semmoinen kevyt uni ja taas se kello soi ja sitten mä oon jo aamusta lähtien ihan stressihormoneja täynnä. Se usein lisää. Kyllä, mutta samaan aikaan käy niin, että se voi vähän mun sitä unta illalla nukahtamista heikentää, koska mä oon sit pidempään sitä torkuttamista tehnyt, niin sen takia ei niin hyvä. Kyllä. Mutta tuosta läheisyydestä mä vielä haluan tästä sanoa, että se on yksi semmoinen, mihin kannattaa kyllä satsata ja siihen rakentaa kivoja rutiineja, jos vaan mahdollista ja näin, että usein ne lapset hakee sitä illalla kauheasti sitä, ne hakee sitä sit huonolla, jos hyvällä ei saa, eli tavallaan sitä sylittelyaikaa, jos pystyy silloin sen päivän mittaan tai sitten kun tullaan hoidosta, niin jotenkin siinäkin se 50 minuuttia usein on lapselle jo tosi tärkeä, jos hän saa olla ja kokee, että nyt mua oikeasti kuunnellaan ja meillä on tässä hyvä hetki, niin sitten hän saattaa taas, sitä on vähän niin kuin tankattu ja sitten pystyy taas leikkimään tai katsomaan sitä pikkukakkosta ja niin edelleen, että siihen kannattaa, koska sitten jos te jää vajeeksi, niin sitten illalla on just sitä, koko ajan pyydetään jotakin helpommin ja näin, että siihen kannattaa yrittää päivällä antaa sitä aikaa. Kyllä, ja lapsille varsinkin ne iltarutiinit, mutta myös meille aikuisille, että tehdään suunnilleen samassa järjestyksessä kaikkia iltapesut, pusut ja pisut tyyppisesti, niin se on oikein hyviä. Ja sitten vielä siihen, miten sitä unta voi itse parantaa, niin tämä unihygienia ja valoisuuden vaihtelut. Eli me tiedetään tosi paljon siitä, että se valoisuuden vaihtelu, mikä meillä ehkä tässä kohtaa pimeää lokakuun viimeistä päivää, niin on vähän hankalampaa. Mutta se, että me aamulla kun herätään, niin laitetaan selkeästi ne valot päälle ja verhot auki, jos sieltä yhtään valoa tulee. Ja sitten taas illalla niin selkeästi pistetään ne verhot kiinni ja valot pois, niin ihan se luonnollinen melatoniinin eritys siellä käynnistyy. Kyllä. Ja sitten nämä hyvät sängyt, hyvät tyynyt, semmoinen nukkumiselle varattu paikka, mihin on kiva mennä ja missä ei tehtäisi töitä eikä muuta. Joo, niin on. Ja mieluummin vähän pilposta, mikä on ehkä näillä sähköhinnoilla ihan kivakin. Kyllä. Ja vielä toi korvatulpat, pakko sanoa. Niin, se on kyllä aika tärkeä. Joo, mä olen käyttänyt korvatulppia ainakin jo pitkään. Joo. Ja silloin, jos siellä on 2 vanhempaa perheessä ja vuorotellaan siinä nukkumisessa tai että kumpi on vähän niin kuin yöllä lapsista vastuussa, niin ilman muuta kannattaa olla toisella korvatulpat. Kyllä. Ja sitten vielä tämä, mistä jo vähän tuossa sivuttiinkin, mutta juuri, että kun näitä ohjeita, hyvää tarkoittavia neuvoja saattaa ihmisillä sadella, niin kuitenkin, että luota siihen omaan tunteeseen ja siihen, että voi kokeilla erilaisia asioita ja ratkaisuja, mutta miettiä niin kuin sitä, että mikä on meidän perheen tavoitteet, halutaanko me nukkua eri huoneissa vai niin, että ollaan samassa huoneessa. Ja mikä on, niin kuin, minkälaiset lapset ja minkälainen elämäntilanne on, niin sen niin kuin luottaminen siihen omaan hyvään. Et vaikka naapurissa sujuu joku toinen asia, niin sitten tehdään niin kuin itsestä hyvältä tuntuu. Kyllä, ja sitten muistetaan, että nämä on niitä vaiheita, että eri elämäntilanteita ja se koko ajan vaihtelee, miten siellä nukutaan ja sitten täytyy vähän muuttaa tarvittaessa rutiineja. On. Ja ehkä vielä sanon tämmöisen
itse ainakin ekan lapsen kanssa yritti sitä, että se nukkuisi siellä omassa huoneessa, mutta sitten jotenkin toisen kanssa jo tajusi, että on helpompaa, kun me ollaan siinä samassa. Niillä oli omat sängyt, mutta jotenkin mun uni oli parempaa, kun mun ei tarvinnut liikkua. Mutta se oli mulle siinä kohti se hyvä ratkaisu, että juuri näin, että luopua sitten siitä täydellisyyden tavoittelusta ainakin. Kyllä, haetaan se oman perheen paras. Ja sitten kuitenkin niin vielä, että uni on supervoima. Muistetaan, että nukkuminenkin on tämmöinen ominaisuus ja taas toisaalta taito, jota me voidaan harjoitella. Myös me aikuiset, että ei me varmaan kukaan kuvitella, että me voidaan tästä vaan niin lähteä maratonia juokseen tai osata pianoa soittaa tai mitä vaan. Eli tämäkin on tämmöinen taito, jota me harjoitellaan. Tässä muuttuvassa maailmassa niin tämä on yksi yllättävän tärkeä terveystaito, mihin kannattaa kyllä pysähtyä aina väleillä. Ja se, ettei ei ruokkisi itsellään sellaista puhetta, että mä oon niin huono nukkumaan tai tää on mulle aina, niin taas mä nukuin huonosti. Eli sitten me aletaan itsekin luoda itsellemme semmoista identiteettiä, että mieluummin ajattelee niin, että nämä on vaiheita tai asioita, mitkä kuitenkin niin kuin elää tässä elämän mukana. Ja rentous on usein se, mikä siinä sitten auttaa. Ja sitten toisaalta tunnistetaan, että paljon on vanhempia, jotka on todella väsyneitä ja se on niin kuin voidaan sanoa, että on jo semmoista unihäiriöä ja on tosiaan elämäntilanteidenkin monennäköistä kuormitusta. Niin jos sen tunnistaa, että kipuilee ihan koko ajan äärirajoilla, niin on kyllä tosi tärkeää hakea apua, pyytää sitä ja sitten oikeasti ottaa sitä vastaan. Koska sekin on meille usein, meillä ainakin suomalaisille vähän se pitää pärjätä. Et jos sitä apua saa ja tarjotaan, niin sitten vaan, eikä vaan niin kuin ihan siihen akuuttiin päivään, vaan ottaa sitten, jos saa perhetyöntekijää tai mitä tahansa, niin vähän aikaa sitä apua. Kyllä, että sitten jos on pieniä lapsia, niin sieltä neuvolan kautta usein ne avut löytyy ja musta tuntuu, että aika monella hyvinvointialueella alkaa olla tämmöisiä pyydä apua nappeja, niin sieltä löytyy yleensä semmoinen ihminen, joka tietää kaikki alueen palvelut. Että myös järjestöt ja esimerkiksi seurakunta, joka tekee tosi paljon perhetyötä ja auttaa ihan konkreettisesti siellä perheessä. Niinpä. Ja sitten aikuisille niin löytyy työterveyshuollon ja terveyskeskuksen kautta esimerkiksi uniryhmiä. Että jos on ihan vaan siihen uneen haluu apua, että tokikin sit, jos ne mielialat on mennyt tosi huonoksi, niin sitten myöskin niihin löytyy sieltä työterveyshuollosta ja sieltä terveyskeskuksen kautta apua. Kyllä. Ja netissä on aika paljon myös niitä omahoito-ohjelmia, joita kannattaa kyllä katsella, jos vain jaksaa niitä sieltä plerata. Hyvä idea. No sitten tässä näitä keinoja vielä, mitä tässä ajateltiin teille tarjoilla, eli osa olette voinut kokeillakin, mutta lähinnä juuri se, että sinne päivään jo tulisi niitä rauhoittumisen hetkiä, jotka tavallaan laskee siellä sitä vireystilaa aina välillä. Ja tämä kävely esimerkiksi on hirveän hyvä, että poistuukin hetkeksi siitä, mitä on tekemässä, että jos on työpäivässä mahdollisuus käydä edes pienikin kävely ulkona polulla tai jossain rauhallisella tiellä, niin se katkaisee sitä ja palauttaa yllättävän hyvin. Sitten nämä hengitysjutut, mitä tässä jo kokeiltiin, niin ne on hirvittävän hyviä siitä, jos saa itselleen joku tavan, että käy vaikka vessassa ja hengitteleekin siellä muutaman kerran. Tai sitten tämä paikkojen visualisoiminen, eli että miettii jonkun semmoisen paikan, missä itsellä on yleensä hyvä olla. Se voi olla joku nojatuoli jossakin kotiin nurkassa tai sitten joku kesämökki, rantapaikka metsässä, missä tahansa. Ja hetkeksi pistää silmätkin ja miettii itsensä siinä. Eli sillä me myöskin saadaan sitä mielihyvähormonia vähän nousemaan ja se katkaisee sitä stressituntemusta. Musiikin kuuntelu on aika tehokas. Mä aika usein laitan kotona semmoista rauhallista musiikkia, joka laskee myös lasten sitä vähän semmoista ylivirittyneet. Musiikki vaikuttaa yllättävän paljon. Kyllä. Ei kannata laittaa surullista musiikkia, vaan miettiä semmoisia. Ja semmoisia soittolistoja voi tehdä itselleen, missä on just semmoista itselle sopivaa hyvää musiikkia. Ja välipalat on myöskin yksi tämmöinen, niin kuin,
koska meidän aivot saattaa kokea sen nälkätuntemuksen myös vähän niin kuin stressinä. Niin kuin me saatetaan ärtyäkin helpommin, niin tämä välipalojenkin pitäminen tärkeänä niin on yksi tämmöinen, mikä auttaa sua rauhoittumaan päivässä. Ja sitten meillä on näitä äänitteitä Sydänliitossakin ja neuvokasperheessä tehty aika paljon, joita löytyy meidän verkkosivuilta ja YouTubesta. Ja sieltähän löytyy monenlaisia YouTubesta, niin niitä kanssa kyllä suosittelen kokeilemaan, että löytäisi semmoisia itselle sopivia juttuja. Joo, ja niitä täytyy oikeasti kokeilla, koska meille kaikille sopii vähän erilainen. Just niin. Ja se, että vaikka kuuntelee kuulokkeilla työmatkalla tai lähtee kävelylle ja ottaa siihen jonkun, niin se saattaakin vahvistaa sitä palautumista. Ja tuosta säännöllisyydestä jo sanoinkin, että kun niitä saa johonkin luotuakin toimintaan. Ja sitten tuo luonto on kyllä semmoinen yksi, mitä ei voi ikinä vähitellä, vaikka ei edes olisi semmoista luontosuhdetta, että kokee, että siellä mä aina palaudun, mutta se siis luonnolla on niin suuri vaikutus, semmoinen, mitä me ei edes huomata, koska se avaa meidän aisteja ja tuo meitä semmoiseen läsnäoloon väkisiinkin. Siellä me niin kuin koetaan usein sellaisia asioita, mitä me ei sitten muissa hetkissä koetakaan. Tässä on nyt joitakin. Ja sitten on vielä ehkä siinä, jos vaihdat siitä, niin tämmöisiä stressinpurun liittyviä juttuja. Eli halaaminen on hirvittävän hyvä, sitä kannattaa tehdä, se perustuu siihen oksitosiiniin. Voi halata myös itseään, jos ei ole ketään, ketä halailla, niin tämäkin, että silittää omia käsiään, lisää oksitosiinia meissä itsessämme. Ja Maikun kanssa juuri on puhuttu, että me ollaan opetettu molemmat meidän lapsille, että semmoinen 11 sekuntia kun halaa, niin alkaa se oksitosiinihormoni sieltä erittyä oikein hyvin. Ja lapset aika nopeasti oppii myös siihen, että halataan vähän pidempään, mikä on aika kiva tapa, koska silloin myös niin kuin pysähdytään siihen hetkeksi ja rauhoitutaan. Jos on semmoinen pikainen ohimenevä juttu, niin se on vähän tätä samaa sykkimistä, mitä elämä muutenkin on. Että semmoinen vähän pidempi halaus niin vapauttaa meissä tosiaan sitä hyvää oloa ja sitten siitä tulee kiva tapa. Kyllä, mä tykkään just siitä tavasta, että usein ne vähän kun ne lapset kasvaa, niin se semmoinen halaaminen ei ole enää niin heillekään helppoa. Niin sitten kun tämä on tämmöinen tapa, että silloin kun vähän ahdistaa ja harmittaa ja surettaa, niin sitten aina tiedetään, että nyt tarvitaan se 11 sekuntia, niin kyllä ne kestää ja sietää sen. Just niin. Joo. No sitten sormien hierominen saattaa olla joillekin, jos olette joogaa tehnyt, niin siellä hierotaan juuri tätä keskisormen ja etusormen välistä aluetta. Tämä vapauttaa meidän stressiä ja peukalon tyveä kun hieroo. Sitä voi tehdä niin kuin molemmille puolille ja täällä oli se kohta, mikä sitten tällä etu- ja keskisormen sitten toisesta kädestä myöskin. Ja koko sormet on semmoinen, missä meillä on aika paljon näitä meidän tunnealueita, niin lapsenkin sormia, jos hieroo, se tuntuu yleensä aika hyvältä ja tosiaan rauhoittaa myös kehoa. Kotka-asana on tämmöinen, Maikku laittaa kädet tuosta hienosti. Eli tämä, että saa kädet tuolla tavalla ristiin on kotka, ja sitten se voi tehdä myös helpommin niin, että kädet näin ja sitten pyöräyttää tämän kun kädet ristissä täältä läpi. Ja tässä tapahtuu se, että me ylitetään tämmöinen kehon keskilinja, eli meidän kädet menee ristiin ja sitten pyörähtäviä näin, niin silloin meillä myös etuaivolohko tulee paremmin käyttöön, joka sitten ohittaa nämä alemmat aivoalueet ja sen stressituntemuksen. Eli joogahan kokonaisuudessaan on tietysti hirveän hyvää rauhoittavaa. Ja niitä on myös semmoisia kivoja lasten kanssa tehtäviä liikkeitä. Sämpylät nostin tuohon sen takia, että käsityöt ja leipominen on hirveän hyvää stressin purkua. Kaikki, missä me saadaan vähän semmoista tuntemusta eri tavalla kuin me ehkä muissa arkihommissa. Ja toi, että me maltettaisiin sitten olla niistä ruuduista vähän erillämme. Ollakin tässä hetkessä. Ja esimerkiksi niin kuin ihan se jo pelkästään, että kokee omat jalkansa, että miltä mun jalat tuntuu nyt maata vasten. Mä keskityn ihan pienen hetken, voi vähän siirtää painoa jalalta toiselle ja viedä ajatukset tänne.
Koska silloin me maadotetaan itseämme niin kuin tähän hetkeen ja läsnäoloon, niin me tullaan pois sieltä ajatusten maailmasta ja tullaankin siihen oman kehon kokemiseen, mikä heti rentouttaa. Luonnosta puhuttiinkin tuossa jo. Ja sitten se, että vaikka ihan ikkunasta katselee ulos, niin se on niin kuin, ja vähän sinne kauemmas, niin se on niin kuin silmien ja aivojen tasolla myöskin semmoista rentouttavaa. Saunominen, kenellä on mahdollisuus saunaa, on kauhean hyvä. Avanto saattaa olla, kylmä suihku ja tällaiset asiat. Et sitä pitää oikein miettiä, mitkä on mulle sellaisia rentouttavia juttuja ja varata niille aikaa. Että niille olisi oikeasti sitten se hetkensä aina jossain kohti. Joo, ja sitten ehkä vielä tämä haluttiin teille, että karsikaa niitä turhia vaatimuksia. Siitä, mistä niin kuin pystyy hellittämään, niin kannattaa päästää irti. Ja joskus se on sitä, että täytyy myös niistä kivoista asioista luopua. Eli joskus se on sitten tosiaan, että se uni voi olla se tärkeämpi valinta kuin sen sarjan katsominen, vaikka kovasti tekisi mieli katsoa. Just näin. Se on tosi kurja, kun joutuu siitä omasta ajasta nimenomaan nipistää, mutta muistetaan, että se on oikeasti niitä lyhyitä aikoja. Että nyt se uni on tärkeämpää, että se tuo meille jaksamista sinne arkeen, mikä voi sitten myöhemmin tuoda sitä, ehkä lisää myös sitä omaa aikaa. Kyllä. Ja sitten tässä tämä yhden äidin kommentti, että tähän mun unihäiriöön pitää suhtautua oikeasti vakavasti. Tarvitsen päivällä unta, ettei jaksan. Että hän halusi niin kuin omalle perheelleen sitä painottaa, että hän tarvitsee tämän ja se ei ole niin kuin semmoinen leikin asia siinä mielessä. Se uni on tosiaan ihan yhtä tärkeää kuin se syöminen meille. Ilman sitä me ei pärjätä. Ja sitten jos teet vuorotöitä tai muuten epäsäännöllistä, niin silloin pitää puolet vielä niin kuin enemmän. Olla tosi niin kuin tarkka siitä omasta levosta. No sitten vielä tässä on muutama tämmöinen vinkki sinne arkeen. Eli tämä on hirveän hyvä rutiini opetella tämmöinen päästän irti hengitys. Eli tavallaan juuri se, mitä tehtiin, hengitetään sinne syvään vatsaan, syvä vatsahengitys. Ja samalla kun hengittää ulospäin, eli niin miettii, että nyt mä päästän irti tästä asiasta. Eli sisään hengitys ja irti päästö. Eli voi sanoa siellä omassa mielessä, että päästän irti. Ja tämä esimerkiksi niin kuin stressaavissa tilanteissa työelämässä saattaa olla sellainen hirveän hyvä tapa. Tai kun lähtee töistä, kun tarttuu oven kahvaan, niin päästääkin sen. Nyt mä päästän irti tästä päivästä. Tai lasten kanssa, jos on ollut haastavaa, niin nyt mä päästän irti siitä tunteesta. Lapsethan usein menee nopeammin yli niistä kuin me aikuiset. Eli päästän irti. Tai sitten tämä, että laittaakin itselleen näitä hyvää tekeviä sanoja vähän sillä tavalla niin kuin esille ja muistuttelee itseään siitä, että miten mä voisin puhua itselleni kauniisti ja myöskin semmoisia vähän lempeämpiä sanoja itselleni. Eli voin hellittää. Se voi sanoa itselle aika painavasti, että nyt mä voin hellittää. Nyt mä saan levätä. Eli se, että meidän aivot uskoo niitä sanoja, mitä me toistetaan tuolla meidän mielessä. Ja jos me toistetaan siellä paljon sitä, että voi että mä oon väsynyt ja taas mä nukuin huonosti. Ja sekin on kauhean inhimillistä. Se tekee mieli sanoa ääneen. Mutta kannattaa huomata, että ei jää toistamaan niitä hirveän paljon. Koska sitten meidän aivot, niin kuin, se vahvistuu se meidän ajatus. Mun mielestä on ihana idea, että se voi olla myös esillä tällä vaikka salasanoissa, mitä joudutaan aika monta kertaa päivässä kirjoittelemaan, niin sieltä jo löytyy. Kyllä. Saan levätä. Juuri näin. Ja sitten vielä se, että sä olet kaikista tärkein, pidä huolta itsestäsi vanhempana, koska se on se malli, minkä sä haluat myös lapselle antaa. Että kun hän kasvaa, niin hän pitäisi itseään tärkeänä ja haluaisi pitää itsestään hyvää huolta. Lapset huomaa sen, miten me itseämme kohdellaan, vaikka me yritettäisiin heille opettaa toisella tavalla, niin se kuitenkin tulee läpi, että miten me itsellemme puhutaan.
Ja nyt on niin lähellä jo toi meidän loppumisaika, että vilautetaan vielä tästä tämmöinen mindfulness-harjoituksia, mitä tosiaan, nämä on äänitteitä, mitä löytyy tuolta meidän sivuilta sydän.fiin kautta, kun kirjoittaa mindfulness sinne, tai sitten tuolta Sydänliiton YouTube-kanavalta. Ja Neuvokas perheen YouTube-kanavalta löytyy sitten taas lasten kanssa tehtäviä näitä äänitteitä. Niitä kannattaa kokeilla ihan puhelimelta illalla sängyssä yhdessä tai sitten itsekseen kuunnella. Ja nyt tehdään ihan semmoinen 3 minuutin harjoitus vielä. Eli ota siinä hyvä asento, missä oletkin, istuen tai maaten, ja anna hetkeksi niin kuin silmien sulkeutua ja hartioiden rentoutua. Eli annat hartioiden laskea, viet huomion sinne sun omaan kehoon. Miltä se oma keho tuntuu tässä hetkessä tiistai-illassa. Pidä silmät kiinni, jos se on mahdollista, tai voit katsoa alaviistoon. Ja huomioi, miten se hengitys keinuttaa sun rintakehää ja vatsaa. Miltä tuntuu sun kasvoissa. Anna niiden kasvojenkin ihan rentoutua ja kaikki ilmeet voi sulaa hetkeksi pois. Viet huomioon sun selän alueelle. Miltä tuntuu selän puolella. Huomaatko, miten selkäkin laajenee, kun sä hengität. Vie huomioon sun pakaroihin ja reisiin. Miltä ne tuntuvat tässä hetkessä. Ja lopuksi tuo huomio vielä sinne vatsaan. Ja hengitä muutama syvä hengitys vielä. Vedät vatsan täyteen ilmaa. Ja pitkä rauhallinen ulospuhallus. Tee vielä toinen syvä hengitys. Ja koko vatsan aluekin saa olla ihan pehmeä. Ja sitten lopuksi laita kädet tällä perhoshalaukseen, eli ota tästä käsivarsista kiinni. Ja tämä on perhoshalaus ja taputtele itseäsi tällä tavalla vuorotellen. Tämmöistä rauhallista rytmiä. Tämän voi kanssa tehdä lastenkin kanssa yhdessä. Hyvä. Kiitos. Sitten voit avata silmät. Toivottavasti saitte hieman rentouduttua. Ihania sydänsilmiä sieltä tulee. Niin, saada ihania sydämiä. Hyvä. No sitten vielä, meillä on minuutti tässä aikaa, niin sitten kaikille teille vielä vinkataan, että täältä nevoksperhe.fi-sivuilta löytyy meidän materiaalia paljon ja sitten meidän somesta, eli meillä on Facebook-sivut, todella aktiiviset Instagram-sivut ja sitten löytyy myös YouTubesta videoita, muun muassa näitä ihania Annen mindfulness-videoita ja Pinterestistä löytyy erilaisia tehtäväsivuja ja sinne suosittelen kaikkia lähteä seuraamaan. Ja vielä sitten teille tämmöinen nopea vilaisu täältä, eli meillä on meneillään myös Sydänliiton joulukeräys. Ja tässä kohtaa niin meillä on ajatuksena, että autetaan sydänsairaita lapsia ja edistetään myös sydänterveyttä, eli nimenomaan lapsille kohdennettua. Kyllä. Ja kun tekee lahjoituksen, niin sieltä saa halutessaan myös tuommoisen ihanan Ulla Sainion tekemän joulukalenterin sitten palkkioksi. Eli jos jättää sinne yhteystiedot, niin saa ton kalenterin. Hyvä. Sitten me kiitetään Maikun kanssa teitä ja toivotaan, että te saitte jotain ajatuksia siihen omaan uneen ja perheenne nukkumiseen. Hyvä. Ja kiitos teille kaikille.
Kiitoksia.